Maissummerkarpäivitykset taitettava autotunkin kahva. Ensin näytetään tää, että millainen tää on tää tunkki ja miten tää käyttäytyy ennen kuin minä aktivoin ton beta-jutun. Ei tässä se näin on. Ja silloin kun mä sitä testasin ite, niin tätä kahvaa niin taivuttaa F-kirjaimella, eli sen pystytään kahvaan kääntämään tähän näin. Ilmeisesti sillä halutaan saa se niinku mahtuun pienempään tilaan, että tää kahva ei koko ajan suhi jotain sosta esiin, että johon tai kappaletta, johon se ottaa kiinni. Mutta nyt ennen kuin minä tämän laitan tänne takaisin, niin palataan beta-päivitykseen. Ja tässä nämä on paremmin esillä nämäkin, josta minä teen oman videonsa. Hetken päässä sitten taas uudestaan. No niin, näytetäänpä nyt sitten, että miten se on muuttunut se kyseinen se tunkki, jota minä tuossa aiemmin näytin silloin, kun se ei vielä ollut muuttunut. Ja tää tosiaan tämmönen vaan esittelyjuttuja varten tarkoitettu peli tää näin. Joo, ja tässä se on kuten näkyy, niin tää on tämmöisessä asennossa. Ja tätä tällään sitten voidaan vaihtaa tätä asentoa. Ennen se oli niin, että se oli aina tällään, kun minä sen nyt laitoin. Mut kun painaa F-kirjainta sillä, tätä tämmönen nimike, kun Karcek on tässä näkyvissä, niin F-kirjainta kun painatte, niin tämä menee tähän asentoon. Ei tässä on tarkoitus niinku se, että tää menisi vähän pienempään tilaan tää autotunkki. Tää on siis juuri se, mitä on käytetty siihen, että voidaan vaihtaa renkaita ja joutuu edelleen käyttämään, kun haluaa vaihtaa renkaat. Mut teoriassahan renkaat voi vaihtaa vaikka ilman autotunkkia, jos niin haluaa. Siinä on vaan sit se, että joku osa saattaa rytkähtää irralleen. Tää oli sit tässä tää. Ja jos tää oli teille mieluinen juttu tää autotunkin päivitys, niin tykäkkäähän.